tosiaan on Olli Kärkkäinen, Nordean ekonomisti. Puhun tänään asumisesta työllisyyspoliittisena kysymyksenä. Olen itse näitä tutkinut kannustinloukkututkijana ja työllisyystutkijana. Ja siinä asiassa asuminen ja asumisen kustannukset on iso tekijä sekä kannustinloukuissa että sit työllisyysasioissa. No minkä takia asuminen on oleellinen tekijä? Ja nyt, mistä tänään puhun aika paljon, on nimenomaan tämä työmarkkinoiden kohtaanto-ongelma, joka on muutenkin ollut nyt tällä hetkellä framilla. Eli tiedetään, että meillä on paljon työttömiä, mutta meillä on samaan aikaan myös enenevä määrä avoimia työpaikkoja. Osa syytähän on niin sanotut kohtaanto-ongelmat, eli työpaikat ja työntekijät sijaitsevat joko eri paikoissa tai sitten näiden työnhakijoiden osaaminen, eli vastaa sitä työpaikkojen vaatimuksia. No, kun puhun asumisesta, niin toki keskityn nimenomaan tähän niin kuin alueellisen kohtaanto-ongelmaan, eli siihen, että miten saataisiin niin kuin työntekijät ja työpaikat kohtaan. Ja tässä puhun enemmän kannustinloukuista. Se yleinen tapa mitata kannustinloukkuja on, kun mitataan sitä, että kuinka kannattavaa työllistyminen on, kuinka paljon tulot kasvaa, jos siirtyy työttömyydestä työntekijäksi. Ja se, mistä puhun tänään enemmän, on nimenomaan tällainen alueellinen kannustin, eli kuinka kannattavaa on muuttaa työn perässä suhteessa sit siihen, että etsisi työpaikkoja sieltä nykyiseltä paikkakunnalta. Ja tähän asuminen vaikuttaa paljon, koska se, että kuinka kannattavaa muuttaminen on, niin riippuu paljon siitä, että kuinka paljon on alueiden väliset asumiskustannusten erot suhteessa siihen, että kuinka paljon näiden alueiden väliset palkkaerot. Eli silloin, jos asumiskustannukset kasvaa paljon palkkaa enemmän, niin se muuttaminen ei aina ole taloudellisesti kannattavaa. Ja toki tässä on myös ei-taloudellisia tekijöitä, kitkatekijöitä, jos asuu omistusasunnossa, niin kysymys on myös paljon siitä, että kuinka helppoa se asunto on saada myytyä silloin, jos kaikki muutkin haluaa sieltä samaan aikaan muuttaa pois. No, ensimmäinen tekijä, että jos mietitään, että mikä vaikuttaa siihen, että kuinka ihmiset muuttaa työn perässä, niin on kaksi tekijää, on tämä kannustimet, eli kuinka kannattavaa se työn perässä muuttaminen on. Ja toinen tekijä sitten, joka vaikuttaa, on toki ihmisten preferenssit, eli siitä, että kuinka halukkaita he on muuttaa työn perässä. No, tätä voi mitata muutamilla eri tavoilla. Tässä nyt on meidän Nordeassa viime vuonna tekemä kyselytutkimus, jossa me kysyttiin ihmisiltä, että kuinka kauas nykyiseltä asuinpaikkakunnaltaan ihmiset olisivat halukkaita muuttaa työn perässä tällaisten tietyillä välimatkoilla. Ja tästä havaittiin, että yli 40% vastaajista ei haluaisi muuttaa nykyiseltä asuinpaikkakunnaltaan mihinkään. Ja tässä siis lyhin vaihtoehto oli muuttaa alle 50 kilometrin päähän. Ja tässä havaitaan, että kun tässä näkyy, graafissa näkyy kaikkien vastaajien vastaukset ja erikseen sekä työntekijöiden että työttömien halukkuus muuttaa työperässä, niin tässä nähdään, että tässä ei oikeastaan mitään eroa. Eli myös työttömät on ihan yhtä haluttomia muuttaa työperässä kuin kaikki muutkin. Samanlaisia tutkimustuloksia havaittiin Sitran kyselytutkimuksessa, jossa he kysyivät ihmisiä pohtiin, että jos he jäisivät työttömäksi, niin kuinka innokkaasti he muuttaisivat työn perässä. Ja tässä kyselyssä 70% vastaajista ilmoitti, että he ensisijaisesti hakisivat töitä nykyiseltä asuinpaikkakunnaltaan, vaikka se kestäisi pidempään kuin se, että olisi valmis muuttaa työn perässä. Tuo vastaajahan on vastannut, että hän haluaa pendlata sinne, kun se muuttaa lähelle. Eihän kukaan tuolla tavalla muuten vastaa. Tuohan on ihan päivitetty koko homma. No, tämä on hyvä huomio siinä tapauksessa, että meillä on niin vaihtoehtona monissa tapauksissa voi olla pendelöinti, mutta rajallisessa määrin, että Oulusta ei Helsinkiin pendelöidä. Sen takia tuo yli oli korkea tuo ensimmäinen. Että ihmiset ei halua muuttaa. Ei kukaan muuta 50 kilometrin päähän, sehän rupeaa pendelöidä mikrofoni. Joo. Voidaan varmaan keskustella sitten tästä myöhemmin. Joo. Lisää. Hyvä. No sitten mennään siihen seuraavaan kysymykseen, eli niihin muuttamisen kannustimiin, nimenomaan taloudellisiin kannustimiin. Eli nyt kun puhun taloudellisista kannustimista, niin en tarkoita sitä, etteikö muilla tekijöillä olisi vaikutuksia. Eli tiedetään, kun tutkitaan ihmisten muuttopreferenssejä, niin tiedetään, että esimerkiksi lapsiperheillä
on matalampi halu muuttaa työperässä, mikä on täysin luonnollista. Siellä on niin kuin, sitoutuminen nykyiselle paikkunnalle on vahvempaa, kun siellä on lasten koulut ja muut tekijät. Samoin pariskunnilla se täytyisi löytää töitä molemmille puolisoille, ja tämän takia yleensä niin kuin halukkaampia muuttaa on nimenomaan nuoret yksin asuvat. Mutta kysymys siitä, että kuinka palkka kasvaa suhteessa asumiskustannuksiin. Tässä on osittain samanlaisia kuvioita tai tuloksia, mitä nyt oli äskeisessäkin esityksessä, mutta vähän eri lailla esitettynä. Eli ensimmäisenä kysymys siitä, että jos henkilö nyt muuttaisi työn perässä Helsinkiin, niin kuinka hänen vuokransa kasvaisi, jos muuttaa vuokra-asunnosta toiseen, ja nähdään, että keskimäärin Helsinkiin muuttaminen kasvattaisi vuokraa 40%, mutta Helsingin niin kuin keskiarvon kattominen voi olla jossain määrin harhaanjohtavaa, koska todennäköisesti ihmiset ei kuitenkaan, varsinkaan työttömät, muuttaisi nyt Eiraan. Eli tässä on sitten myös Helsingin halvempien alueiden, eli Helsinki nelosen luokittelun mukaan siitä, että kuinka paljon vuokrat siihen kasvaisi. Nähdään, että siinä on sitten pienempi ero, mutta tässä on sitten merkittäviä maakunnan välisiä eroja, että kaikista eniten vuokrat kasvaisi Keski-Pohjanmaalta muutettaessa, kun taas sitten, jos katsotaan vaikka Pirkanmaalta, että jos Pirkanmaalta muuttaa Helsingin halvemmilla alueilla, niin vuokrataso kasvaisi alle 10%. No sitten omistusasumisen suhteen tässä on niin kuin sama asia, ja sitten hieman eri tavalla kysyttymä. Eli käytännössä on kysytty tai laskettu sitä, että kuinka suuren asunnon saisi Helsingistä, jos myisi eri maakunnista noin 100 neliöisen asunnon. Ja tässä huomataan se, että on kyse siitä, että jos ei ole varaa maksaa yhtään sen enempää, vaan myy sen asunnon ja katsoo, minkälaisen asunnon saa, niin pienimmillään silloin, jos muuttaa Kainuusta, niin saa sillä 104 perheasunnolla saa 34 yksiön. Toki tässäkin on kyse isoja eroja sen suhteen, että mihin päin Helsinkiä muuttaa. Eli Helsingin halvemmilla alueilla, jos vaikka Pirkanmaalta muuttaa, niin sieltä saa ehkä sellaisen 75 neliöisen asunnon. Mutta lopputulos on kuitenkin se, että jos ei ole valmis maksaa enempää, niin silloin täytyy asumusväljyydestä väistämättä tinkiä. No, se, että kasvaako asumiskustannukset sit enemmän kuin palkka, niin käyn muutaman esimerkin avulla läpi vähän sitä, että mitä puhutaan, kun puhutaan muuttamisen kannustimista. Eli tässä nyt on pari esimerkkiä siitä työttömistä, ja pohditaan heidän valintojaan esimerkkitilanteissa. Tässä nyt on Kotkassa ansiosidonnaista päivärahaa saava yksin elävä työtön, joka pohtii, että hänellä olisi tarjolla rakennustyöntekijän paikka joko Kotkassa tai Helsingissä, ja miten lasketaan, että miten tämä vaikuttaa hänen tuloihinsa. No, työttömänä tulot on tällä hetkellä noin 1 400 € kuukaudessa. Palkka Kotkassa olisi 2 900 €, Helsingissä jonkin verran korkeampi, reilu 3 000 €. Mutta tästä siitä palkkaerosta toki verotus syö osan pois. Eli nettona tulot Helsingissä olisi työllisenä noin 170 € kuussa korkeimmat. No, vuokrataso Helsingissä on kuitenkin korkeampi. Tässä arvioita noin 200 € korkeampi, eli kun lähdetään laskemaan sitä, että mikä tämä erotus olisi siinä, että työllistyy joko Kotkaan tai työllistyy Helsinkiin, niin Helsingissä käteen jäisi noin 40 € kuussa vähemmän. Toinen esimerkki on nyt lapsiperhe, joka asuu tällä hetkellä Forssassa. Molemmat vanhemmat on työttöminä, ja nyt sitten toiselle puolisolle tarjoutuu työpaikka myyjäksi joko Forssasta tai Helsingistä. Sama tilanne, palkka on Helsingissä hieman korkeampi. Verotus syö osan siitä erosta pois. Vuokra on Helsingissä merkittävästi korkeampi, noin 520 € kuussa korkeampi, mutta tässä tapauksessa asumistuki kompensoi tätä osittain. Eli sen takia nämä nettotulot Helsingissä on korkeammat, koska asumistuki kasvaisi vuokran myötä. Mutta kokonaistilanne edelleen on se, että Helsinkiin muutettaessa käteen jäävät tulot olisi pienemmät kuin jos onnistuisi löytää sen työpaikan sieltä Forssasta. Ja tässä nähdään itse asiassa, että tämä perhe on myös siinä määrin kannustinloukussa, että työllisenä Helsingissä käteen jäävät tulot asumismenojen jälkeen kasvaisi vain 390 € verrattuna siihen, että jäisi työttömäksi. Eli tämä määritelmällisesti
tulot kasvaa sen verran vähän, että henkilö on työttömyysloukussa. No, nämä esimerkkitapaukset on väistämättä yksinkertaistavia, koska tässä täytyy päättää monia eri asioita, ei tiedetä kuinka yleisiä nämä tällaiset tapaukset on. Ja sen takia tein alkuvuodessa tällaisen tutkimuksen, jossa pyrin yleistämään näitä esimerkkejä aineistotasolle, eli lähdin tästä yleistä niin sanottu kannustinloukkukirjallisuudesta, jossa otetaan iso joukko suomalaisia työttömiä ja lasketaan heille työllistymisen kannustimia annetulla palkalla, estimoidaan, että mille palkalle he työllistyisivät. Ja nyt lähdin viemään tätä niin kuin normaalia kehikkoa, jossa pohditaan sitä, että henkilö työllistyisi nykyisellä asuinpaikkakunnalla niin vähän pidemmälle. Eli otin tällaisen hypoteettisen esimerkin, eli vertaan sitä, että henkilö työllistyisi joko nykyiselle paikkakunnalleen tai henkilö työllistyisi Helsinkiin. Ja tässä molemmissa tapauksissa estimoidaan palkka, jolle tasolle he työllistyisivät. Helsingissä palkkataso on jonkin verran korkeampi, eli he työllistyisivät korkeammalle palkalle, mutta tässä sitten myös asumiskustannukset kasvaisi. Ja tässä tehtiin tällainen niin kuin yksinkertainen tapa, että miten estimoitaisiin se, että mikä heidän asumiskustannukset Helsingissä olisi. Käytännössä muutetaan kaikki vuokra-asujiksi yksinkertaistuksen vuoksi ja haetaan ikään kuin se todennäköisin vuokra siitä vastaavasta kotitaloustyypistä olevien työttömien keskivuokra Helsingissä. Ja tässä laskelmat on tehty parilla eri oletuksella sen suhteen, mikä on itse asiassa aika merkittävä tekijä. Eli se, kun henkilöt muuttaa Helsinkiin, niin laskeeko heidän asumisväljyytensä Helsingin tasolla vai pitääkö he sen ennallaan? Ja tämä on niin kuin kysymys, mihin ei ole niin kuin yksiselitteistä oikeaa vastausta. No, tässä on keskitytty aika paljon nimenomaan yksin asuvien tilanteeseen, ja se johtuu siitä, että jos pariskunnat muuttaisi Helsinkiin, niin siinä pitäisi tehdä päätös myös siitä, että mitä sille puolison tuloilla tapahtuisi. Löytäisikö puoliso töitä sillä palkkatasolla, mikä on keskimäärin Helsingissä, vai jollain matalammalla palkkatasolla. Ja tämän niin kuin yksinkertaistuksen vuoksi tässä nyt keskitytään yksin asuviin, koska siinä ei tällaista päätöstä tarvitse tehdä. No, tässä käytännössä näkyy samanlainen laskelma, mikä oli noissa esimerkkilaskelmissa, mutta keskimääräisesti laskettuna. Eli tässä on ne Suomessa sisumallissa työttömänä olevat henkilöt, jotka asuu tällä hetkellä muualla kuin Helsingissä. Ja heille on laskettu, että miten heidän tulonsa muuttuisi, jos se työllistyisi joko nykyiselle paikkakunnalleen tai vaihtoehtoisesti Helsinkiin. Ja nähdään, että Helsingissä palkkataso olisi jonkin verran korkeampi. Verotus syö siitä osan pois. Sosiaaliturvassa ei merkittäviä eroja, mutta asumiskustannukset kasvaisi tuolla tällä noin 200 eurolla. Ja kun otetaan nämä kaikki vaikutukset yhteen lasketaan, niin huomataan, että keskimäärin on nykyisellä paikkakunnalle työllistyminen olisi kannattavaa kuin se, että työllistyisi Helsinkiin. No, tässä on luonnollisesti isoja eroja alueiden välillä, eli tässä on laskettu noiden kahden välinen erotus, eli työllistyminen Helsinkiin versus työllistymisen nykyisellä paikkakunnalle eri maakunnissa. Ja kun kaikissa maakunnissa tämä on negatiivinen, niin se tarkoittaa sitä, että kaikissa maakunnissa työllistyminen nykyisellä asuinpaikkakunnalle olisi kannattavampaa kuin Helsinkiin työllistyminen. Ja aika isoja eroja tässä kuitenkin on, että esimerkiksi Satakunnassa tappio olisi noin 160 euroa kuukaudessa, kun puolestaan Pirkanmaalla se olisi noin 10 euroa kuukaudessa. Vuokraerot on tässä toki merkittävä tekijä, eli se mitä matalampi vuokrataso paikkakunnalla on, niin sitä enemmän se nousisi Helsinkiin muutettaessa, mutta se ei selitä tätä täysin, vaan tällä on myös vaikutusta, että mikä on alueen palkkataso. Eli mitä matalampi palkkataso on, niin sitä enemmän se palkka nousisi Helsinkiin muutettaessa. Täällä on tiettyjä alueita, joissa vaikka vuokra nousisi keskimääräistä enemmän, niin siellä nousisi myös palkka keskimääräistä enemmän, jolloin se kompensoi entistä suuremman osuja. No, sitten jos mietitään sitä, että kuinka kannattavaa se työllistyminen on. Nyt tässä ensimmäisessä vaihtoehdossa kaikille oli tarjolla myös se työpaikka sieltä nykyiseltä asuinpaikkakunnalta. Näin ei tietenkään välttämättä ole, vaan vaihtoehto on se, että työllistyy Helsinkiin tai pysyy työttömänä siellä nykypaikkakunnalla. Ja tässä tapauksessa, kaikissa tapauksissa toki työllistyminen olisi parempi vaihtoehto kuin se, että jää
jää työttömäksi. Eli tässä on vertailu siitä, että kuinka paljon tulot on työllisinä Helsingissä tai työttömänä nykyisellä asuinpaikkakunnalla. Ja kaikissa maakunnista muutettaessa niin ne tulot asumismenojen jälkeen kasvaisi keskimäärin reilulla 500 eurolla kuukaudessa. Mutta kun sitten tässä oikealla puolella taas näkyy tämä niin sanottu työllistymisveroaste, joka kertoo siitä, että kuinka suuri tämä palkan tai käytettävissä olevien tulojen kasvu on suhteessa siihen palkkatasoon, niin nähdään, että jos meillä yleisen määritelmän mukaan henkilö on työttömyysloukussa, kun tämä työllistymisveroaste on 80, niin täällä esimerkiksi Kainuussa tämä keskimääräinen työllistymisveroaste Helsinkiin muutettaessa on lähes 78%, eli mikä kertoo siitä, että Helsinkiin työllistyttäessä hyvin suuri osa kainuulaisista olisi määritelmällisesti työttömyysloukussa. Sitten yksin asuvien lisäksi tarkasteltiin myös yksin huoltajien tilannetta. Ja yleisesti kun mietitään työllistymisen kannustimia, niin yksin huoltajien tilanne on heikompi. Eli työllistymisen kannustimet on heikommat heille, joka johtuu parista syystä. Ensimmäinen on se, että he saavat keskimäärin enemmän sosiaalietuuksia, jotka he menettäisivät työllistymisen myötä. Ja toinen tekijä on se, että heille estimoitu työllistymispalkka on jossain määrin matalampi. Mutta tämän tai muuttamisen kannusteiden suhteen tilanne on hieman päinvastainen. Eli kun verrataan tätä työllistymisen kannustimia, yksin asuvia ja yksin huoltajia, niin tilanne on yksinhuoltajilla parempi. Eli tässä käytännössä on erotus siitä, että työllistyy Helsinkiin tai työllistyy nykyiselle paikkakunnalle. Eli esimerkiksi palkkaa Helsingissä olisi noin 170 euroa korkeampi. Ja mikä tässä selittää sen, että yksinhuoltajille muuttamisen kannustimet on paremmat? No siinä on pari tekijää, josta ensimmäinen näkyy siinä edellisessä esityksessä, eli se, että isommissa asunnoissa vuokraerot on pienempiä. Eli jos muuttaa kolmiosta kolmioon, niin vuokraero Helsinki versus muu maa on pienempi kuin jos muuttaa yksiöstä yksiöön. Ja toinen tekijä on se, että yksinhuoltajilla asumistuki kompensoi suuremman osan tästä asumismenojen kasvusta. Eli vaikka asumismenot kasvaa, niin asumistuki kompensoi itse asiassa siitä yli puolet siitä asumismenojen kasvusta yksinhuoltajilla, jolloin heidän käytettävissä olevat tulot ei laske niin paljon tai itse asiassa jopa keskimäärin kasvaa Helsinkiin muutettaessa. Eli siinä, missä niin kuin keskimäärin työllistymisen kannustimet on yksinhuoltajilla muita heikommat, niin taloudellisesti muuttamisen kannustimet on kuitenkin paremmat. No sitten viimeiseen kysymykseen siitä, että mitä näistä laskelmista tai näistä taloudellisista kannustimista pitäisi ajatella, onko nämä tekijöitä, joista on syytä olla huolissaan. No nähtiin, niin kuin yleinen tulos oli se, että lähes kaikille se, että muuttaa työn perässä Helsinkiin on parempi vaihtoehto kuin se, että jää nykyiselle asuinpaikkakunnalleen työttömäksi. Mutta kun yhdistää tämän siihen tietoon esimerkiksi Sitran kyselytuloksesta siitä, että aika suuri osa ihmisistä haluaisi ensisijaisesti etsiä niitä töitä nykyiseltä asuinpaikkakunnalta. Ja siinä on se riski, että jos jää niin kuin liian pitkässä aikaa sinne nykyisellä asuinpaikkakunnalle ja päätyy esimerkiksi pitkäaikaistyöttömyys, niin sen jälkeen se työpaikan löytäminen on paljon vaikeampaa, vaikka silloin olisikin valmis muuttaa. Ja sen takia niin kuin tätä asiaa on syytä pohtia. Ja tässähän tämä on niin kuin asia, jota sekä nykyhallitus että aikaisemmat hallitukset on pohtinut, että miten näitä muuttamisen kannustimia voitaisiin parantaa. Ja toki tämä on, niin kuin nähdään edellisestä esityksestä, että tämä liittyy nimenomaan siihen, että meillä on niin kuin kaupungistumisen myötä tulevaisuudesta entistä suurempi osa työpaikoista tulee sijoittumaan tänne nykyisiin kasvukeskuksiin. No, miten niitä kannustimia voitaisiin parantaa? On erilaisia suoria niin kuin muuttamisen tukia, mitä nykyhallitus on tehnyt ainakin 2 tai 3 eri muutosta, jotka on niin kuin pyrkinyt kasvattaa näitä. Niissä puhutaan kuitenkin väliaikaisista toimista, jotka ehkä auttaa niin kuin kompensoimaan muuttamisen kustannuksia, mutta ei pysyvästi esimerkiksi eroja asumisen kustannuksista. No, verotuksessa on tekijöitä, esimerkiksi meillä on niin kuin suoraan muuttamiseen kohdistuva vero, varainsiirtovero, mutta tämä ei ehkä tässä tapauksessa ole niin merkittävä tekijä, koska tutkimustulosten mukaan tämä varainsiirtovero vaikuttaa enemmän sellaisiin lyhyempiin muuttoihin kuin pitkiin kaupunkien välisiin muuttoihin. Asumistuki, jos sitä kasvatettaisiin Helsingissä, se tekisi muuttamisen kannustamista parempia, koska se kompensoisi entistä suuremman osan siitä vuokran kasvusta,
Mutta tässä negatiivinen puoli on se, että silloin se väistämättä valuisi tietyssä määrin myös helsinkiläisille työttömille ja heikentäisi helsinkiläisten työttömien työllistymisen kannustamia. No, siitä yksi tekijä on että vaikka kannustimet on heikot, niin ihmiset velvoitetaan muuttaa työn perässä. Tätä esitti muun muassa talouspolitiikan arviointineuvosto tuoreessa raportissa, jossa se pohti, että voitaisiko nimenomaan yksin asuville lapsettomille kohdistaa entistä vahvempia velvoitteita hakea työtä laajempalta alueelta. No, pitkällä aikavälillä, kun mietitään, että mikä vaikuttaa muuttamisen kannustimeen, niin asumisen kustannukset on merkittävin tekijä. Ja tässä nyt mun laskelmissa keskityttiin paljon vuokra-asuviin, ja siellä se muuttaminen on helppoa, mutta sitten kun mennään omistusasujiin, niin siellä on myös nämä kitkatekijät merkittävä vaikutus. Et vaikka olisi se työpaikka, niin silloin jos se tehdas lopetetaan, niin siitä yksinkertaisesti siitä omistusasunnosta voi olla vaikea päästä eroon, vaikka hyväksyisi, että sen myisi hieman pienemmällä hinnalla. Mutta pitkällä aikavälillä ainoa tekijä, jolla tähän voidaan niin merkittävästi puuttua, on se, että me saadaan lisää asuntoja ja lisää asuntotuotantoa kasvukeskuksiin ja sitä kautta hillittyä niitä asuntojen hintojen polarisaatioa. Ja tässä mielessä niin on tärkeää muistaa, että asuntopolitiikka on merkittävästi myös työllisyyspolitiikkaa. Kiitos. No niin, jos mä saan pyytää ne kysymykset tosiaankin sitten näiden esitysten jälkeen.